Kajani ABC, eli tarkoittaa sitä olla lähes reissuun. Lähdetään taas tänne meidän joka syksyiselle Koliin reissulle. Tää on lyhyt reissu. Mutta käydään nyt tsekkaamassa, että mitäs uutta tänä vuonna löydetään Koliin. Koli on näistä paikka, siellä kannattaa käydä. Ilma on vielä tosi kesäinen, eletään elokuun loppua. Loppuun täällä on ihan teepaita kelit vielä. Toivottavasti hyvä keli jatkuu myös huomenna. Ihmis käytti viime syksynä täällä, ei ollut vielä tää hotelli valmis. Koli kylä, Sakos hotelli. Ei ollut kyllä tohon menossa, mutta piti katsoa, tää on tosi komea. Nyt lähdetään etsiä paikkaa, mihin me mennään yöksi. Ei kello on vasta, kun olisiko 4:30, mutta katsotaan kuitenkin paikka valmiiksi. Tän takia tänne kannattaa kiivetä. Huhhuh. Viimeksi ei näkynyt mitään, kun oli niin sumuinen keli, mutta nyt näkyy tosi nätisti ja kauas. Thank you.
Tää ei kyllä kyllästy koskaan tää maisema. Tästä laitaa aina jotain uutta. Siksi me käydäänkin tää joka vuosi. Toisella puolella huippua kattomassa akkakoli. Näin kiva, kun nää annan lähekkään nämä kaikki paikat, niin kaikissa on pikkusen erilainen maisema. Kaikissa on kiva käydä kattelemaan. Tälle kannattaa varata aikaa sillä tavalla, että voi istuskella tuolla katella. Nyt on loistava keli siinä.
tosi hyvä tuuri. Tässä on varmaan viimeiset vielä tämmöiset aika kesäiset. Kesäiset kelit käy kattoon näitä paikkaa. Tästä on vettä, niin nämä on liukkaat nämä kalliot. Ja niin kuin viime syksyä nähty maisemia ollenkaan, kun oli niin paljon sumua. Tää on kyllä kansallismaisema. Vielä pääsin kiipeämään tänne. Jalat aika hapulanista. Portaiden kiipeämisestä. Hei, me tehtiin just huippujen kierros, Eija. Yeah. Mistä ne tiesi? Uhrihalkeama. Nyt se lämpiä. Nyt. Thank you.